No mutta hyvää päivää. Tämä on videosisältöä, jos ette huomanneet. Nyt kun podcasti TV on alkanut, eihän se missään vaiheessa ollut kiinni, mutta siis kun on nyt uudet hienot sivut ja siellä uusi hieno mahdollisuus lahjoittaa, niin ajattelin, että ehkäpä on asiallista tehdä myös enemmän videota. Mutta aina videon kanssa on ollut vähän niin ja näin kauhea homma ja ei hauska. Ja mä aina panostan kauhean paljon äänisisältöihin. Teen kaikkeni, että ne olis mahdollisimman hyvätasoisia ja hienoja ja tekninen taso olisi ihan viimeisen päälle, niin mä ajattelin, mitä me just tekisikin videota tälleen, niin kuin, että ei ole mitään paineita. Tekee vaan jotain hauskaa juttua. Ja tarkoitus on, että jotka on sitten tämänlaatuisia. Ja tässä on se, että jos olette huomanneet jonkinlaista pätkimistä, niin älkää pelästykö, se ei ole teidän laitteestanne kiinni. Mä huomasin tosiaan tämmöisen hienon softan, jolla saa kaikenlaista, saa logot yläkulmaa ja sitten saa tällaiset alatekstit. Mutta tää toimii vaan mun Hackintoshissa ja tässä kohtaa huomaa, että Hackintosh on kuitenkin rautana aika vanhaa. Niin se tosiaan ei oikeasti jaksa pyörittää tätä. Tämä ohjelma sanoi ensimmäisen kerran, kun tämän avasi, että älä vaan käytä tätä konetta mihinkään. Tämä nytkin huutaa tämä prosessori 200%, että tämmöistä on. Sen lisäksi tuossa on 20€ webcam, joka ottaa kuvaa ja ääntä, että okei, mä en aio painostaa tähän teknisestikään sen kummemmin, mutta no, ehkä jossain vaiheessa mä tuon mun kunnon DV-kameran sitten tarkoitus olisi, että headsetin saa, niin tulisi edes vähän parempaa ääntä. Joskin se DV-kamera, siinäkin on paljon parempi mikrofoni kuin tässä, että vähän ehkä parannusta tästä tilanteesta, mutta kuitenkin periaatteessa hyitä juttuja, jotka toivottavasti, ne saattaa olla todella häröilyä, mutta toivottavasti se on hauskaa teistä ja toivottavasti se on hauskaa minusta ja näitä olisi sitten tarkoitus tehdä tässä enemmän ja vähemmän. Että jos nyt näette tämän vaikka YouTubesta ja ette tiedä kuka minä olen ja, tai mistä on kyse, niin älkää vaan luulko, että tämä on niin kuin edustava osoitus siitä tasosta, millä minä teen asioita. Menkää podcastit.tv, sieltä löytyy minun oikeat ohjelmat. Mutta tällä kertaa kaikki tässä, seuraavalla kerralla jotain sisältöä huimaa.